Joo, eli tämä teltta saapui eilen tuolta Belgiasta, jossa on tämmöinen firma kuin Glessens, miltä tämä teltta on tilattu. Ja heillä on tämmöisiä nostalgia spiegeltent telttoja, joita he on sitten jo vuosikymmeniä kuljettaneet ympäri Eurooppaa ja vuokranneet eri tilaisuuksiin. Ja tämä teltta, mikä tässä nousee taustalla, on Tivoli-niminen spiegeltent, eli tämmöinen puurakenteinen tanssisalityylinen rakennelma. Ja meillä siihen tulee nyt varieté-show, mutta perinteisesti on käytetty muun muassa just esimerkiksi tämmöisissä erilaisissa tanssitilaisuuksissa siellä alkujaan, kun näitä on rakennettu. Ja 1930-luvulta on tämä Tivoli, mikä tuohon nousee, eli sen jälkeen sitä on sitten entisöity ja kunnostettu, mutta et vanha teltta on kysymyksessä. Ennen ensi iltaa täällä tapahtuu muun muassa se, että meidän ulkomaiset artistit saapuvat Suomeen tänä viikonloppuna, eli harjoituskausi alkaa ensi viikolla 16.5. alkaen, ja ennen ensi iltaa on harjoituksia teltassa ja aluetta valmistellaan kuntoon sitten vielä muiltakin osin, eli sitä rakennus- ja valmistelutyötä tässä riittää varmasti ihan ensi iltaan saakka.